Hei parallaa ja tervetuloa uudelle videolle kaikki uudet ja vanhat tyypit siellä. Siitä on hetki aikaa, kun on viimeksi tänne julkaissut mitään videoita. Ja ei vaan suoraan sanottuna ole ollut aikaa editoimiselle. Mä oon pari kertaa aloittanut jonkun My Weekin tai My Dayn, mutta se on sitten jäänyt. Mut nyt mä ajattelin, että koska mä olen menossa muutaman päivän päästä Finlandia hiihtoon, niin mä kuvaan tänne YouTubeen nämä viimeiset pari päivää valmistautumista, niin päästä siihen mukaan ja ehkä saadaan matskua myöskin itse Finskistä. Ja tää aamu on alkanut siis 7 vodilla. Vedin siis 7 vodin, sen jälkeen yhden yritystunnin ja nyt kello on 10.36 ja tehtiin tuossa tuntien jälkeen Jukkiksen kanssa treeni yhdessä, vähän painonnostoa kevyesti, tempauskakkosia ja sitten vähän hiihtolaitteella kaloreita. Mä laitan vähän klippejä siitä. Sinne Espooseen Jutskaa Pasinkaan, niin sit sä oot tullut siihen kanssa. Niin sit sen mä niinku muistan, että mä oon eka kertaa tavannut. Joo, koska mä kuulin Mikolta, että te ootte avaamassa tänne Lahteen, ja sit mä ajattelin, että se on hermosto hereille. Ui, ai, sekin meni vähän. Joo. Pitää hyökätä tonne eteenpäin hiihdossa. Niin. Hyvä. Taas se jää tonne eteen. Ei vittu. Oh. Helvetin hyvin menee. Hyvä, se oli hyvä. Eikö se ole aika hyvin? No. Hyvä. No oli paras tähän mennessä. Niin joo, millä kerta. Että sä olit vähän pyöritellyt silmiä. Viimeinen on aina paras. Joo. Jos on 40 sekkaa työjakso, 20 sekkaa huilia ja tehdään vuoron perään. 5. Joo, nyt on viimeinenkin päivän tunti ohjattu ja seuraavaksi mä suuntaan lounaspalaveriin, missä käydään vähän läpi noita somesuunnitelmaa ja muuta, kun osa mun tuloista tulee kuitenkin tällä hetkellä myös sieltä ja sisällöntuotannosta, niin pitää aina tehdä suunnitelma eteenpäin ja mä oon ollut siinä tosi huono. Mä siis oon oikeastaan aika lailla 95% tehnyt kaiken ihan vaan silleen mututuntumalla ja semmosella fiilispohjalla, mikä on ollut ihan kiva ja toimiva, mutta välillä kaipaa semmoista niinku säännöllisyyttä siihen ja suunnitelmaa, että mitä haluaa tehdä ja selkiyttää sitä omaa juttua. Niin joo, tästä valmistaudun nyt lähtemään sinne. Suositellaan, että se ei ole kovin pitkä se sijoitusaika. Ne ei ole niinku sertifikaatteja vaan tulee. Nordnetti siellä. No niin, palattu takaisin CrossFit-salin pihaan. Tää päivä on vähän tämmöstä palaverista toiseen juoksemista, mutta ei se mitään, välillä tämmöstä. Ja ei tosiaan äsken keretty tehdä mitään somejuttuja, vaan tehtiin itse asiassa mun jatkohakemus tohon starttirahaan. Mä oon nyt puoli vuotta sitä saanut, tai tää on niinku viimeinen kuukausi, niin piti tehdä se jatkohakemus nyt sitten. Kuulemma on tosi vaikea saada jatkokautta, jos menee silleen vähänkään hyvin tai paremmin.
niin sormet ristiin on se aina ihan kiva saada tukea, vaikka nyt niin kuin toimeen tuleekin, niin ei ole niin kova stressi sitten tälleen yrittäjänä siitä toimeentulosta. Tosiaan tulin takaisin tähän boksille, koska meillä on valmentajapalaveri ja se kestää kello nyt about 2:30, niin tonne 4 asti. Ja sen jälkeen mä näen mun kaveri Annaa. Ja muuten tänään ei ole oikeastaan mitään ohjelmaa. Illalla mennään vielä mun puolison isoäidille käymään. Hän on entinen paralympiahiihtäjä, osittain sokea, niin sen takia on ollut paralympialaisissa. Ja MM-kisoissa käynyt, niin hän on ihan konkari tässä, niin mikä olisi parempi paikka mennä valmistautumaan Finlandia-hiihtoon kuin sinne. Ehkä vaan vanhempi malli. Jeren ei pääsekään. Hello! Totta kai oli hyvä tarkkaan pitää. Mä kestin. Tuleeko sillä kalaa, kato koko ajan? Nyt nykäs. Tyyppi on tuolla pilkillä. Mikä näistä on niinku väärin? Mitä on valetta ja mitkä 2 asiaa on totta? No mitä, sit piti kysyä jotain. Voi kysyä tarkentavia kysymyksiä. Joo. Missä sulla on tatuoja? Mulla on täällä ja Perseessä. Joo. Ah. Siksi et ole nähnyt sitä Aivan niin vielä. Niin. Okei. Jukkis kysy säkin jotain. Missä sä heitit kivet? Vai mikä se alkaa? Kivet. Heitit kivelle Enrique. Mut se ei oo se Enrique Lesbiskileksias, se on väärin. Mäkin sanoisin, että se on väärin. No se on ihan oikein. Joo, Ei, se oli väärin, mä olin siis siellä niinku, joo, se oli ihan oikein arvattu. Niin. Niin. Se oli tämmönen hiihtotapahtuma. Vähän niinku Finlandia hiihto, niin tässä tällainen hiihtotapahtuma. No mutta ei mikään kovin suuri valhe. Ei ollutkaan, mutta en lounastanut burgerien kanssa. Niin. Puikahdin siitä alta pois ja sain vedettyä. Ei. Sitten mä saan vedettyä sen mattoon ja sitten mä tein kuristuksen heti siitä mattotilanteesta ja se luovutti ja mä voitin. Se oli kyllä niin paljon öötä tossa. En ole koskaan kokeillut mitään muita päihteitä kuin alkoholia. Mitä? Niinku tupakkaa ja Tupakkaa ja huumeet. Onhan sekin. Mikä? Onhan se on koukuttava aine. Mä tulin nyt aika suoraan coachipalaverista Malskille. Mä piti nähdä Annankaa tässä 4:30 maissa. Kello on nyt vähän yli, niin mä oottelen vielä Annaa, mutta jätin kameran tonne boksille, niin nyt sitten loppupäivän kuvailen puhelimella ja koitan huomenna käydä hakemaan mun kameran. Sieltä mun deittini saapuu. Hienot kattaukset. No eihän siinä ole mitään ihmeellistä. Lättyjä ja Täällä on ollut aika aikainen aamu. Ja just tulin tänne stadionille katsomaan, kun meidän valmentajat Lari ja Jukkis lähtee. Ja tässä on nyt ehkä 10 minuuttia siihen, että niiden startti on niin super jännää. Mä kerkeen niinku just näkee. Welcome to Lahti Sports Center and welcome to participate and follow Finlandia Ski Marathon 2024. Näin Kajakkilasta alkaa seuraikoni Pentti Korpimiehen. Once again, have a great Finlandia Ski Marathon 2024. 30 seconds. Ja tämän päivän suoritukseenne tarjoaa hän kuitenkin nämä olosuhteet, loistavat puitteet. Siinä olisi. Joka sitten nyt Jos muutakin nimmari. Samassa nimmaritaulussa Tommi Niemelä ja Lari Lehtosen kanssa. Nice. Si. Mut laitettiin eka nelosryhmään, niin siitä mun tuli kyllä se
kakko. No shittiä käy hakemassa. Ihan shittiä. Oi, toi on kiva väri. Joo, kiva käydä aistimassa vähän kisatunnelmaa tuolla stadionilla ja kannustaa kaikkia tuttuja, ketä lähti nyt hiihtään tänään. Ja toinen syy myöskin siihen, miksi oli pakko päästä tänään mestoille ja miksi me nyt esimerkiksi ajetaan tuonne Messilän juottopaikalle tsekkaamaan, että minkä näköinen piste siellä on ja pääseekö sinne ajamaan mihin ja miten sinne pääsee niin kuin kannustaa sinne ladun varteen, niin on se, että mua alkoi vähän jännittää, kun mun lähtöryhmä siirtyi 4:sta 2:ksi. Ja musta tuntuu, että siellä on vähän kovempia hiihtäjiä kuin minä, mutta ei se mitään. Kuitenkin on niinku sellainen hyvä fiilis siitä, että siellä on kovempia, niin sit mä en ainakaan tuu menemään liian hitaasti. Mut sit pitää varoa myöskin sitä, että mä en lähde niinku liikaa jonkun niinku tosi paljon kovemman hiihtäjän peesiin, koska sit mä oon kuollut puolivälissä matkaa. Tai aikaisemminkin. Käydään tsekkaa kaikki kysymysmerkit läpi, eli miltä toi näyttää toi stadion, mihin siellä pitää ryhmittäytyä, mistä hakee kaikki laput ja muut. Ja noi juottopaikat, niin sit huomenna on semmoinen varma fiilis, että mä tiedän tasan tarkkaan, missä ne juottopaikat on, ja mä tiedän, että missä mun kaverit siellä on kannustamassa, ja sit se, että missä mun pitää olla tuolla stadionilla ja kuinka aikaisin ja mitä siellä pitää tehdä huomenna. Mun piti kuulemma lisätä tälle videolle se, että kun en kuvannut aamulla, kun söin aamupalaa, niin tänään siis söin aamupalan silleen maaten sohvalla, koska mun vatsaa kipristi jännityksestä niin paljon, että mulla tuli huono olo, kun mä istuin semmosessa normaalissa asennossa, niin mun piti saada mun vatsa suoraksi. Niin joo. Eli kyllä vähän jännittää. Ja Olli Pesonen, tervetuloa Heisuolle. Kiitos teillä tässä. Joo. Haluatko sitä? Siinä. Joo, tässä on päivä otettu aika iisisti tuolta stadionin tulon jälkeen. Ja mä äsken purin ton kassin, minkä mä sain tuolta kisatoimistosta. Siellä oli pastaa, patukoita, mangoa. Mä maistan näitä eka kertaa tyyliin muutama viikko sitten. Oli ihan sikahyviä. Jollosei ja sitten tää aikatägi, mikä tulee nilkkaan. Mikä tosiaan katsoo mun aikaa tuolla kisassa. Ja sitten tässä kirjeessä on toi numerolappu rintaan ja sit pipoa ja muuta. Ja sit mun piti käydä hakemaan rakkolaastareita, koska mä pelkään, että noi monot tekee mulle rakot jalkaan. Mutta ei ole nyt viime aikoina tehnyt, mutta sillä on aina riskinsä, joten mä ajattelin laittaa varmuuden vuoksi noin. Mut joo, kello on varmaan kohta 9 illalla, joten tässä otetaan ihan iisisti. Katsotaan itse asiassa putousta. Ja mennään tälleen mummomaisesti nukkuu sitten varmaan tossa 10 aikaan. Ja aamulla aikainen herätys ja stadionille. Kisa aamu. Kello on 7:30. Lähdetään stadionille. Suositeltiin, että siellä on niin kuin 40 minuuttia-tunti ennen omaa lähtöä. Niin tässä olisi nyt sit silleen reilu tunti. Pitää olla ajoissa. Ja siellä kun ollaan, niin vähän lämmittelyä, verryttelyä,
tankkausta. Ei hirveästi täydellä vatsalla ei viitti lähteä. Söin tuossa aamupala joku aika sitten. On juonut tosi paljon vettä tai elektrolyytejä vettä. Mun maha on ihan täynnä. Pitää vähän sulatella. Älä häiritse tila päälle. Ei kukaan häiritse mua keskittynyt. Se on tähänkin aika paljon. Totti tähän väliin kysymys. No. MP Lewis Hamiltonista. Aivan huikeeta. Niinku, everybody's a Ferrari fan. Tässä se taas nähdään. No, katsotaan, eikö se pitää ensi kaustua tullessaan. Se on vähän semmonen, että jos on ihan avioliitossa ja ilmoitut vuotta ennen erotaan vuoden päästä. Missä ryhmässä sä lähdet? Kyllä on mielenkiintoinen keli, ei saa apuja yhtään. Ei. Nyt se on kaikille samanlainen. Jep. Lihat kestävyys. Näinpä. Toisen kerran saatte hyväksyä kaudella hyväksyä. Ja temppunsa ensimmäiseen. No, let's go Jeesu! Että olette toimissanne edelleen. Leppoisaa hiihtopäivää teille. Mä olisin varmaan silmällä silleen. Kumpi sitä olutta juo? En minä, vaan sinä. Tuija Jane! Ja nyt mulla on Riku Henttu ja Elina Ylönen. Jenna Maukonen. Toivottavasti joka... Tervetuloa Satu Kokela. Eikö silloin ne sun puheliikin se peruna? Ilon Elminauvana saapuu hiihtäjiä tänne stadionille. Keskittykää vielä siihen viimeiseen laskuun siellä. Tuolla Pärmäkuski ja Niskarikin varmasti niin tekevät. Keli on toivottavasti siellä. Mä en nyt haasta. Mukavasti on säilynyt rauha kanssasisarten ja kanssaveljen. Miehille sitten tuossa jokaiselle, joka tämäkin Nyt se kuva. Mä en näe mitään ja mun ääni lähtee. Superhyvä fiilis. Mä oon tässä maaliintuloalueella. Ja olin äsken haastattelussa. Mä oon ihan loppu. Ja mä yritän katsoa, jos täältä näkyy jotain tuttuja, mutta tosiaan mä en näe mitään. Mulla on siis ihan kuin olisi joku valkoinen lakana mun silmien eessä. Mä en tiedä mikä mun aika oli, mutta 20 oli kyllä paha. Just siinä kohtaa kun tulit ohi siellä, niin mulla sammui aivan totaalisesti. Ei vaan niinku tuntu oikeesti. Joo, ei musta tuntu. Oli tää keli aika kauan. Sä oot mun YouTubessa. Hello! Mutta siis tuntui jossain vaiheessa siinä 20 kilsan jälkeen, että mulla on ihan sikakova jano ja mä en vaan niinku voi juoda tarpeeksi siellä. Mut joo. Oli kyllä.
verrattuna viime vuoden niinku pakkas vetoon, niin tää oli aika raju. Toi oli ihan liisteria oikeesti välillä. Diili, että mä enää ikinä lähde tänne, jos ei oo kunnon ja viimeisillä päivillä ilmoittaa sut mukaan. Mut ihan moni tekee. Just näin. Joo. Tää on kuitenkin hyvä mielen. Joo, samoin. Mä en tiedä mihin mun pitää mennä. Ehkä tonne. Jos on yhtään Tää on oikeesti kun etsis neulaa heinäsuovasta, kun mä en oikeesti näe mitään. Katso puolessa välissä ja Mä en tiedä näyttääks mun silmät jotenkin oudolta niinku ulospäin. Toi näyttää Larilta tuolla 10 metrin päässä, mutta en oo kyllä varma. Nyt pitäis päästä vaihtaa vaatteet ja jonnekin lämpimään. Seisoo ihan hölmönä täällä, nyt mä lähden jonnekin. Mä oisin halunnut ottaa Tottia, mut Totti tulee kuulemma vasta puolen tunnin päästä. Niin mä en kyllä puolta tuntia oota täällä. Häntä ennen kerkesi muun muassa Veli-Pekka Eskeli, Janne Reepse. Kiitos.